No niin, ollaan Kangasalla on 10. heinäkuuta 2019 ja isä Oiva Niemi on tuossa 93 vuotta ja tuossa kun Ryttylä-ryhmää Facebookissa seuraa, niin tulee aina mieleen sun juttus Ryttylästä. Niin kerros vähän, kun Lindrosin Jorma kanssa tuossa vaihdettiin, että kun Ryttylässä on viinakauppaa, niin kerros minkälaista se oli, kun sä haet Jokelan Veken isälle, Leon isälle Hämeenlinnasta, niin kerros minkälaista hauskaa se oli. Se oli semmoista, että eihän sitä, kun viinaa tuli kotia, virolaista, salakuljetettua niin. Viinaa. Ja sieltä tehtiin sitten, oli semmoinen esanssikin, mikä sitä laitettiin. Ja sitten oli muun muassa yksi semmoinen suutarikin, joka kulki polkupyörällä kyljelmöitä. Se oli tavaratelineessä radio. Se kaupas mukaan radio, tai latvialaista webradio. Ja mutta siellä oli muutakin. Siellä oli tämä piilotettua viinaakin ja sillä lailla. Se oli sen ajan tarina. Ja sitten sitten kun mennään... Mutta eikö sä hakenut Jokelan poikien isällä, se käski sun ostaa Iltasanomat ja juu, no, se oli mylläri ja sitten sä hait viinaa Hämeenlinnasta. Se oli mylläri. Niin. Ja mä vein aina, kun menin hevosella, niin se sanoi, että jätä siihen vaan, hän vie sen sun säkkis. Ja sitten mun piti hakea asemaa, että siellä oli jo R-kioski, se oli Sinilehdon kioski siinä aikaan. Niin aina Iltasanomat, silloin niin kauhean kova perinne sillä Iltasanomissa. Muista sitä maksaa 50 penniä vai mitä se maksaa silloin. Mutta sitten sä menit Hämeenlinnaan ja siellä oli se humalainen. Ja... Sitten kun silloin oli viinakortilla siihen aikaan niin sitten Paavo sanoi, että me ensin... Siis Paavo Jokela. Joo, se oli se minä, me sillä hämmästä viinaa, niin että Hämeenlinnaa, se kun Riimäkevästä, ei kun mene Hämeenlinnaa, mä tiedän, että kun toi Arska meni justiin kanssa junaan, että mä menen sen perässä, niin mä tiedän, että mä varmasti saa. Ja kun mä menin sitten, ja se Arska oli siellä jo viinakaupassa, räjäsi, kun viranomaiset yritti ajaa sitä pois sieltä. Ja sitten kun ne sai näyttöä pois, niin ne oli haltioitettu, kun ne sai myydä sitten. Sähän olit 17 silloin vasta, tai minkä se, 16? Joo, tai 16, niin sillä tavalla. Olit sen verran pitkä. Joo. No sitten niin nyt kun oli että vanha Uittamon silta, me puhuttiin Uittamon sillasta, se metallisilta oli töhöitty, niin mitä sä siitä nyt muistit? Se oli sulavan silta siis sen. No se siirrettiin Alpohan sen siirsi. Niin, no se on varmaan, ei ole mitään uutta, mutta... Se siirrettiin tähän sulavan sillalle ja niin... En mä muista sitä kuunnellen tarinan siinä sitten. Mutta, mutta mikä siinä oli siis siinä vanhassa kohdassa siis? Se oli kaareva silta ennen sitä metallista. Se oli puinen kaareva silta ja aina kun lasitehtaalaiset tuli töistä, niin ne meni sen ylemmälle kaiteelle ja sieltä ne hyppäsi sukelsi veseen. Niin. Se oli semmoinen tarina. Mä muistan sen metallisillon kyllä aina. Että... Mites sitten Ryttylän tiilitehtaista, no Majamäki? Joka kylässä oli oikeastaan tiilitehtaassa. Ja se Majamäen kartano omisti sitten tiilitehtaan. Ja Jaakko Hietikko oli siellä pomona ja semmoinen. Joka kylässä melkein oli siellä. Mutta sä et ollut koskaan tiilitehtaalla töissä? No kyllä mä tavallaan olin, kun mä olin pelonraivauksella, niin mä kuorin niiden tiilteitä, että Savimaata... Niin, mutta et Ryttylässä tiilitehtaalla? Sielläkin, juu. Ryttylä, sieltäkin pelkkä tiilisavi vaan esiin. Hei, muuten kerroppas, kun sä olit Vaaralla ja sit sä olit siinä
Mikäs se mets, mikäs se toinen oli se puu? Sä olit Vaarallakin töissä. Joo, se oli Vaaralla huonekaluteras Jalmari Vaara. Ja sieltä oli semmoinen tarina, kun se oli muun muassa Erkki Liminen poika, joka oli siihen aikaan, se ei ollut päässyt, taikka se ei ollut halunnut mennä armeijaan. Ja se aina kun se näki isänsä, se teki asennon. Isä käski korjaa sitä asentoa, että ei toi kelpa. Niin Erkki, herra majuri, minä tein kokonaan uuden. Ai jaa. Tämmöinen tarina on tämä. Sait siellä. Missäs toi Englantin Urho, oliko sekin siellä vai oliko se siellä toisessa paikassa? Ne oli kyllä ne yleensä oli siellä huonekalutehtaalla oli juu. Ja sitten... Mikäs se toinen huonekalutehdas on? Työjohtaja Kuusela lähti sieltä ja perusti oman. Niin. Ja se vei sitten suurimman osan ammattihenkilökuntaa. Ja sä olit sielläkin? No, missä minä olin, niin... Oliko se muuten sen... Sitten oli... Pikkumekin nimi Kuusela? Se mikä oli Äijänkallion tie? Se oli sen takia Kuusela, kun se oli kuusi aita. Niin, sitä on puhuttu Ja sitten se toinen talo oli Tyynellä. Niin, joo, Turkalla sitten, joo. Joo. Mutta se oli hauska juttu, kun sä olit siellä Sirkus Sarjolassa ja sieltäkö sä menit sitten veljes papereilla sinne peloraivaukseen? Joo. Se oli... Sekin oli oman tarinaan, kun mä olin siellä ja oli maaseudun tulevaisuuden ilmoitus, että halutaan semmoinen ja semmoinen luonnetyyppi itselleen. Sillä aikaa, kun talonväki oli illalla navetassa, niin mä otin siellä telefonin seinästä ja soitin, että täällä on tämmöinen. Mies esittelin itse, niin se Jussi sanoi, se Sarjola Jussi, että tuntuu siltä, että sun kannattaa tulla täällä käymään. Ja sinnehän mä menin ja sieltä sauluttiin ja syötiin ja olin kuin herrasväkeä. Ja Vekki oli ollut rynnäkkövaunu kompanias sun veljes. Vekki oli 39. rynnäkkötykkikomppania ja se veti telaketjuvehjettä siellä rynnäkkötykkiä. Ja sitten kun... Ja se haki peloraivauksen. Se haki ja se olisi päässyt, mutta kun se ei taas... Kun se rupesi suotoutua hoitaa niin, sitten. Niin, se kävikin sitten sillä lailla, että niin minä menin niillä papereilla sitten ja siellä sanottiin, että se väliä kyllä hyvin näkyy. Joo. No sitten kun tuohon Ryttylään on liittynyt se rautatie aina, niin sä kerroit semmoista juttua, että ennen kuin sä menit sotaan, se oli varmaan talvisodan jälkeen, niin tämmöinen Väinö Sulalampi oli. Oliko sen kummakin jalat mennyt oli, talvisodassa? Oli juu. Mulla oli jäänyt poikki. Se oli hyvä laulaja. Joo. Ja hyvä viinamies. Ja se houkutteli minut sitten, sanoi, että kun se olisi kulkenut junassa, siinä oli sotilaita paljon junassa ja kännisiä ja se lauloi ja meni vaunusta toiseen, mutta ei se päässyt, kun ei ollut jalkoja. Niin minä olin siellä sitten apumiehenä. Me aina ostettiin lippu tuonne... Hämeenlinnaan vai mihin? Ei kun... Mikäs se on? Turenkinko, ennen Turenkia. No oli mikä, oli semmoinen edestakainen. Joo, niin, oliko Tanttalassakin mukaan? Ei. Ei. Ja niin me kuljettiin sitä junaa siihen asemalle asti, mikä oli lippu. Sä työnsit sitä kärrissä. Takaisin ja minä nostelin sen aina sitä, kun nämä oli avovaunut silloin. Ja se lauloi ja te saitte rahaa. No, joo, näin oli. Mutta sikäli. Sitten kun tuli tämä tiliteon aika, niin se käski minulla näyttää itselleni tämä Niin. Paperirahaa oli siellä.
markka. Joo, ei siitä sen enempää. Nyt on tosiaan 10. heinäkuuta ja 15. heinäkuuta ilmeisesti sotilaspassissa ei hirveän tarkkaa ole sitä päivää, mutta tulee 75 vuotta, kun sä haavoituit Vuosalmella. Et se on uskomaton aika. Se oli mahdollisesti 15. päivä heinäkuuta. Joo. Ja sä oot sen kertonutkin, sen osasto kylmeiski ja päässä venäläiset hiljeni ja pussikuski. Tai kaikki lensi ilmaan ja sitten oli vanhasta pussista tehty se ambulanssi. Kerro siitä. Joo. Se oli sitten kun sai joukkosuuntapaikalla, niin ruvettiin viemään. Ensin oli mettässä semmoinen ensimmäinen kenttäsairaala siellä kuusien alla ja sitten mä sinne vietiin, talutettiin. Niin sitten sinne yöllä tuli yksi mies sitten ja veti teltan ove auki ja sanoi, mikä mies täällä on. Niin mä sanoin, että no täällä on semmoinen mies, kun mä olin haavoittunut tuohon kaulaan ja ne meinaa leikata mun täällä. Ja sitä minä en anna ennen minä ampun itteni. Niin se oli lääkintäevesti ja oli Kannaksen ylilääkäri. Sanoi, ei sua täällä tapettu, kun sä oot tähänkin asti päässyt. Ja kirjoitti mulle passituksen sotasairaalaan, joka oli niin kauan siellä, kun tuli välirauha. Oliko Ketola Jaska silloin siellä? Ketola Jaska oli sen kenttäsairaalan päällikkölääkärinä. Joo. Erittäin kaunis sinetaari. No joo, ei nämä ihmiset tiedä siitä. Sitten niin. Mutta siitä vielä kun puhuttiin, että kun mentiin junille. Kato, eihän ennen ollut mitään semmoisia. Mentiin katsoa aina junia, kun tuli Pohjanmaalta. Ja ne pysähtyi Ryttylän asemalla. Että ketä tuli tai ketä meni. Niin. Ja Mikonojalta sanottiin, että ne on 7 veljestä. Siellä oli 7 veljestä, josta 6 tuli aina sinne junille. Ja niitä tuli semmoisia 30-40 metrin välimatkun tuli poikia sitten. Niin, sehän toi Anna Karmiahan sitä kommentoi. Joo. Tässä kun sä puhuit siitä, kato kerran, että mitäs muuten takseja Ryttylässä oli? Siis Turkaalla oli Kalliot, mutta oliko Ryttylässä sitten takseja? Vai oliko Kallio, jotka hoiti kaiken? Kallio Nelli ja sitten sen mies oli taksi. Eikös muakin viety Popedalla Helsinkiin synnytykseen 57 Kallio Nelli taksi? Se oli sen nainen kuin veiva. Niin kuin Hämeenlinnassa oli vain joku silvennoinen varuskunnan lääkäri ja sanoi, että ei tästä tule mitään. Sanotaan, otetaan ambulanssi ja mennään Helsinkiin. Näin niin kuin minä synnyin. Niin. Niin sä puhut. Mutta eikö Kallionellin taksilla? Niin, Elli sanoi, ei mitään ambulanssia, kun auto ajaa äkkiä. Ja siitä lähdettiin ja mentiin kyllä lujaa. Siis mulla on ollut aika rehvakas elämän alku, kun taksilla menti. Joo. Näin on. Ellillä oli hieno univormoja. Joo. Päällä ja toi. Mitä mun nyt tuli mieleen? Niin, siis mä oon ennenkin puhuttu siitä, kun sä lähdit sotaa silloin lokakuussa 43 ja Kiviniemessä ja Apolassa nostettiin perunaa vielä. Apolan pellolla oli mäkeä, joka heilutteli mulle ja toivottivat hyvää matkaa ja minä jätin vastaan noita hyvää perunavuotta. Ja siinä on se tarina, kun me Niittylän Eskon kanssa lähdettiin yhtä aikaa. Niin, eikö Kaukovalmas ollut kanssa? Joo, mutta Niittylän asemalla, niin kun juna pysähtyi, niin oli kiista, että kuka ensin kerkii sinne, kun oli Härkävaunut. Niin, minähän kerkisin ensin. Ja siellä oli se kaminan turvi siinä keskellä ja otin siitä kiinni. Ja Niittylän Esko ja Perkele sä poltit kädessä.
No näinhän mä poltin. Ketäs muita Ryttylästä lähti silloin? No en muista. Mutta Kauko Lalpas. Valpaan Kauko ja semmosia. Sitten kun perääntymismarssia tehtiin, niin tuli vastaan vielä polkupyörän jääkäripataljona, jossa oli Salmisen Masa, menivät vielä sinne vihollista päin. Niin, niin. No niin, tämmönen pieni jutunpätkä nyt sitten. Että kiitoksia. Mutta Niin, no kerro vielä, jos sä haluat. Sen verran vielä, että kun ennenhän hevoset oli tärkeä vetoeen. Aina keväällä, kun mettätyöt loppui, niin Joensuussa oli markkinat, joissa oli hevosia myytävänä paljon. Ja Kiviniemen Jussi oli semmoinen lehto, se muistaa sukunimen, joka oli aina siellä sitten paikan päällä. Ja sillä oli varannut kaksi härkävaunua, jossa oli heiniä ja vettä. Ja kun kesti viikon vai kaksi tuloa Joensuusta sieltä, niin se ruokki ne hevoset siellä ja juotti. Niin, eli Kiviniemi on nykyään Kaartin, Ryttylän tilanneeksi niin Kaartinen. Ja siihen, kuinka iso Kiviniemi oli silloin, kun se oli sun isoisänä? No siinä oli varmaan, silloin kun se jako tuli, niin oli 75 hehtaaria peltoa. Joo. Ja sitten Jussi teki, se oli näiden maatalousinsinöörien kanssa. Ne tuli ja teki siihen suunnitelman. Siellä on ihan kylät ja sen mukaan saaneet karjalaiset taloja, kuinka paljon oli ennen hehtaaria. Niin, niin. Oli kuorma-autoilijoita ja kaikenlaisia semmoisia. Joo. Kerrotko vähän niistä, kun sä olit Ryttylän kirissä ja oli niitä juoksukilpailuja? No silloin oli seurojen väliset yleensä kilpailut. Oli Forssan alku, Eräjoen yritys, Ryttylän kiri ja mikä vielä oli, joka kylässä melkein oli oma. Ja niin Ryttylän kentällä te juoksitte? Sitten oli semmoinen juttu, että kun ohjelmassa oli esimerkiksi, oliko se 3000 metrin kilpailu. Ja sitä ei missä ollut, se juosti? Siinä Ryttylän kentällä. Ja se oli 200 metriä se rata. Ja niin siinä oli sitten, silloinhan ei ollut mitään vessoja, siellä oli ulkoliiteri, jonka alakerrassa oli jotain kaikkia välineitä ja ylhäällä oli vanha rajan paskahuusi. Ja ennen viimeistä kierrosta niin toi Armas Eklund johti. Ja niin sille tulikin ripuli. Ja se joutui juokseen yhden kierroksen sitten ylimääräistä, ennen kuin se pääsi sinne vessalle. Mutta se voitti kumminkin. Ai se voitti? Ja paskat housussa. No niin. Ei kun mä luulin, toi tarina on kyllä nyt muuttunut no, siitä, kun mä kuulin viimeksi. Niin, mutta aikakin on muuttunut. Joo, mutta siellähän sä sitten juoksit niin ja sitten sä juoksit siellä Itä-Karjalan mettissäkin sait juosta. Oli Lydiardin opit jo. Mä sain siellä komppanian päälle, kun tämä luojuu. Ja siellä mä näin sen kauniin Karjalan sitten oikein rivona. Tasona tuli hevosen paskaa ja lehmän paskaa täysin. Ja hautakivet oli nurin. Joo. Ja tolppien varassa talot. Joo. No niin, ei tästä sitten enempää. No niin.